Otetaanpa seuraavaksi sitten kotijoukkueen Nibakoksen mietteet tämän perjantai-illan näytelmän jälkeen. Nibakos tosiaan jäi ilman pisteitä tänään, 6-7 numeroin. SP Vaasa otti täyden pistepotin Vaasaan. Nibakoksen parhana palkittiin energinen Miska Honkaniemi. Pitkän pelitauon jälkeen, niin vähän vaikutti siltä, että oliko vähän käynnistymisvaikeuksia teillä tänään? No joo, ei ehkä saatu sellaista starttia, mitä oltaisiin haluttu. Ja kyllähän se tauko näkyy siinä, että ei ole päässyt pelaamaan ja ei oltu valmiita tänä alusta asti. No mitä sanot, kuinka hankalaa se on ollut valmistautua peleihin, kun on ollut koronaa ja pitkää taukoa pelaamisesta, niin onko se ollut teille haastava tilanne? No joo, totta kai onhan se ollut, mutta jostain se motivaatio pitää kaivaa, jos haluaa kevääseen asti mennä. Se kova areena tai näin. No teillä kuitenkin tämä kausi on mennyt hyvin, että nyt tuli yksi tappio tähän kohtaan, taisi olla 4 voittoa putkeen ennen sitä, niin taitaa olla niin, että kovin pitkään ei kannata tätä murehtia, teillä on sunnuntaina seuraava peli. Joo ei, unohdetaan tämä peli ja keskitytään sunnuntaina ja otetaan sieltä 3 pistettä. Luuletko, että sunnuntaina sitten on heti jalat paremmin liikkeellä, kun on saatu tämä peli pois alta ja taas päästy vähän ottelurytmiin? Kyllä. Uskon, että joka jätkä tulee uudella innolla sunnuntaina pelaat. Niin. No mitä sanot omasta pelistä tänään? Parhana palkittiin, mutta vähän ilmeistä näkee, että kun tappio tuli, niin se ei kauheasti lohduta. Joo, ei se. Vaikka itse hyvin pelaa, niin kyllä joukkana pitää voittaa. Näin. Tämä ei se auta. Olisi pitänyt pystyä paremmin. Ei muuta kuin uutta kohtia, näppä mikrofoni siihen päävalmentaja Jan Salinille. Mitä sanot? Oliko vähän tänään semmoinen tyypillinen pitkän tauon jälkeinen peli? Tosin kaverilla oli ihan samanlainen tilanne, että ennen joulua edellisen kerran pelannut. Joo, ensinnäkin tietenkin pitää antaa täystunnustus vastustajalle, että kyllähän kaikki näki jo ensimmäisen 5 sekunnin aikana, että henki oli mahtava ja Vaasan vaikea vastustaja, niin me tiedettiin jo ennen peliä ja kaikki kunnia heille, että kyllä niin kuin heidän pelisysteemi tänään näytti onnistuva. Sanotaan, että 2,5 erää, että vähän valopilkahusta meille sitten lopussa, mutta ei oteta vastustajalta mitään pois. Minkälaista aikaa tämä on ollut, kun teillä on ollut se tosiaan 4 ottelun voittoputki alla ennen joulua, niin sitten kun pelit ei jatkunutkaan ja teillä oli myös niitä koronatapauksia, niin kuinka haastavaa se on pitää joukkue valmiina? Tietenkin jos me oltaisiin ainoita, niin voisi selitellä, mutta me tiedetään, että vastustajalla on ollut ihan samanlainen tilanne ja kaikilla muillakin meidän lohkossa on ollut samanlainen tilanne, että vaikeuksia on ollut ja ei me sen taakse mennä. Me tiedettiin, että se on vähän niin kuin kesälomalta tulisi, kun 2 kuukauden tauon jälkeen alkaa pelaa ja kyllä se meillä tänään näkyy tosi isona jännityksenä, että aivan liikaa tehtiin virheitä ja tavallaan puskettiin sitä peliä väkisin eteenpäin ja sitten kun pelillä oli jo pikkusen niin kuin isoin puhti pois, että oltiin jo monen maalin takaajavasemmassa, niin sitten se yhtäkkiä alkoi aukea ja sitten se näytti siltä, mitä se on näyttänyt jo tällä kaudella aiemmin. Vaikutti siltä, että SB Vaasa tuli tänään aika terävästi, että tosiaan kuten sanoit, niin 5 sekuntia ensimmäinen maali ja sillä aika suoraviivaisesti paikoille tulivat. Todellakin, joo. Ja niin kuin nyt näkyy tuloksesta, niin noin näköjään meitä vastaan kannattaa pelata, että lyö heti luukurkkuun ensimmäisellä sekunnilla, niin tänään se ainakin oli vaikea meidän purkaa ja jäätiin vähän sitten sen pallon ympärille pyörimään, ei päästy eteenpäin yhtä suoraviivaisesti ja sitten se tulos oli tuo. Mutta ensimmäinen peli tauon jälkeen, en mä niin kuin ymmärrän pelaajien tunteen, että on pettynyt. Pelin jälkeen niin pitääkin olla, kaikki haluaa voittaa, mutta kyllä mä sen uskon ja tiedän, että sunnuntaina on taas ihan erilainen joukkue liikkeelle. Niin, ajattelinkin kysyä seuraavaksi, onko tavallaan nyt oikein erinomaisen hyvä, että tässä on vain yksi välipäivä ja saadaan sitten heti uusi haaste eteen, niin tässä ei jää kenellekään turhaan aikaa märehtiä tätä. No totta kai, joo. Ja nyt jos olisi ollut 1-2 tauko, niin sitten oltaisiin mentykin reenien kautta hakemaan sitä uutta intoa, mutta nyt ei tarvitse. Onneksi on sunnuntaina peli ja päästään heti uudestaan iskeen. Eihän se taidoista ole kiinni. Kyllähän tuossa lopussa oli hienoja kuvioita ja nähtiin, että voidaan viedä peliä. Et nyt vaan lähdetään heti alusta asti sunnuntaina, niin ei hätä. Ja sunnuntaina kärkipeli, että se on aika mahtava tilanne. Kyllä. Millä mietteillä
lähdette pelaamaan? No ei, vastustaja tänään osoitti, mitä on koko kauan toitottanut, että eihän tässä sarjassa ole oikeasti niin kuin heittopusseja ja selviä niin kuin suosikkeja, että kyllä kaikki voi voittaa kenet vaan, niin en mä pidä tota yhtään sen kovempana joukkueena Merikoskeeko tänään Vaasaakaan, että kyllä meidän pitää vaan se oma peli saada heti alusta lähtien samanlaiseksi kuin oli toi viimeinen erä, niin sit on hyvä. Kaikki kovia joukkueita, kiitoksia Jan, ja ei muuta kuin onnea sunnuntain kärkipeliin. Kiitoksia.